Nyt pelataan napailla. Just ajattelin, että siinä tutkailee hän. Joo, no terve vaan kaikille. Tutkailee hän. Nyt on. Näette vastakappaleesta ilmeisesti kysymys. Joo. Kymysys. Hei, ethän siihen vaan tuon koneen pöydällä paukuta. Elä pistä toiseen kohti. Siellä menee asetukset. Se on tosi herkät nuo. Mihinkäs miettän tällaista? Pistä tähän pöyttä. Ei siihen suakkoon tuohon. No entäs tota tuoli? Mikäs täällä olisi semmonen pöytä? Ei oo mitään oikein semmoista. Tuosta menee, kato asetukset tuosta. Tuohon nyt. Entäs no tietokonepöytä ei oo hyvää. Entäs keittiössä, onko mitään? Keittiön pöydässä. Mikä se lähti? Mikä se lähti? Lesti lähti. Lesti lenti. Tämmönen se oli mikä meni. Miksi et lyö pöydän päällä? En lyö pöydän päällä, ei se ole. Niin ja siksi toiseksi siinäkin on nuo ompelukoneet. Toivottavasti tuosta ei nyt mikään elektroniikka. Siinä on vieressä nuo elektroniikkajutut. Ei se nyt niin vähäistä tuo. Itsepähän joudut korjaamaan, jos meni. Mistä sen tietää, menikö se? Mistä latti? Ei, mutta siis minäpä ajattelinkin äsken vain noita asetuksia, mitkä kato ruuvilla pistetään, kun minä monta tuntia yöllä niitä tein silloin. Ne ei ole kovin suurella kyyni. Mutta hei, laita maton päälle tuo. Kuulitko? Joo. Joo, yleensä ne on tehnyt suoraan pöydän päällä tai lattialla. Lattiahan on kaiken paras. Anna tän. Näytä nyt se toinen puoli sitten. Niin, no toinen puoli on, teillä on tämä. Eli siellä on se muovi. Tämä liuska mikä on. Joo. On jännä. Omaansa se. Olisikohan tuossa? Onneksi niissä sattui olemaan se tukikangas valmiin. Ihan niin kuin olisi jäänyt rypylle nuo, mutta nuo on vaan nyt silityksessä jäänyt. Aila katso. Mutta mitä tällä tehdään? Siihen se tarttuu. Joo. Hyvinhän tuo menee ilman pöytääkin. Mie jos tekisin tommosilla, niin mie sentään istusin lattialla. Ja... niin saisi paremmin iskuvoima. Toisaalta eihän näitä liian kovasti saa iske. Ei. Siksi, että tukki on aika painava, kun se on umpiraatta. Niin, antaa vasta isku. Siihen sopii hyvästi vastakaikku.
Siinähän ne. Joo. Nämä on siinä. Mikä tuo rauta yleensä on muuten? Tautta semmoinen. Joo, aika iso tautta. Se on vähän järreempi. Järreempään taltattavaa. Tuo saamme tälle puolelle. No niin, nyt se menee sisäpuolelle se sauma. Jännitys tiivistyy. Mitenkä se käypi? Mitenkä tässä käy? Onko äijän käy? Niin, tuleeko sinusta nyt ihan tuota verhoilija kertaheitolla? Ei tarvitse tulla. Eikä miustakaan. Onhan meidän noihin penkkiin verhoilija laittanut pieleen, mutta yleensä joku on ne tehnyt. Niin. No nyt tehtiin nämä porukalla. Siis sinä olet niinku se päätekijä, koska siihen nuo niinku purit ja katsoit, että ne tulee oikein. Minä vaan vähän ompelin ja kuvasin. Ja olet sitten sinäkin osannut ommella. Ruttusen näköinen on, se pitää vielä varmaan varmaan sitä höyryttää sit, jos haluaa se ihan, että se on niin silleen. Tätä voisi höyryttää vielä, kun sitä ei silloin voinut semmosena kappalena niin hyvin silittää. Likimainkaan siinä. Pitää panna kohta tuo silitysrauta sitten vielä päälle ja tehdä loppuhöyrytys. Ja se nyt tulee aika täydellinen auto siitä. Noilta osin. Sisustuksesta osin. Tuo voi sitten tarkkoutunekin. Siihenhän olisi voinut sen tarran panna, mutta se me sitten se ommellaan. Niin, no niinhän me ompelin noistakin. Joo. Aina kuin näistä ompelit. Niin. Kato, niinhän se hartsihan se on ommellut nämä, mutta itse minä olisin tiennyt, miten omellaan näkymättömästi. Mutta sillä on merkitys. Niin kuin ei ne näy. Ei ne näy, niin. Näkyykö se toiset ompelet? Ei. Silloin se on sama, miten se ommellut. No se on miekin, jos on ommeltu näkymättömästi. Mm. Kyllä miekin sen tiedä. Mutta, niin, miten se ommellaan. Mutta niin. En välittänyt, kun niin. Ei ole merkitystä. No niinpä. Olihan se näissäkin. Saamattu, se oli ihan se saamattu. Joo, oli se. On siellä huolittelu. Ettei purkanut. No tuossa hommassahan se on hyvä, että se oli tehty ne, että ei purkanut. Ja näissäkin on siksakit näissä. Niin kyllä. Niin se on tuommoista tiukkaa vasten, on se näkymätön vähän vaikeampi ommella. Loppujen lopuksi. Pitää silleen sisältä työntää se neula. Osaat sinä vielä käyttöön nämä entiset? No kyllä niitä periaatteessa niitä puolia, mutta tuo vastapuoli ei ennen ole. Niin, on vastapuoli on painunut. Onko on vääntynyt tuo? Jäänyt joskus kaksin kerran. Oho, niin on mennyt. Nämä on tälleen. Kätkähtänyt. Mikä se rupeaa aivastuttamaan? Taas sillä on vähän usvasta tuolla ulkona. Pikkusen usvasta. Aila on täällä jaloissa. Siellä se on jaloissa pieni tyttö. Se on minun jaloissa aina. Joskus sinuunkin. Niin harvemmin. Niin se on enemmän minuun turvautuu.
Mitä se teet? Vaikka sen tuota taitetta, jos se jäisi vaikka suuremmaksi. Jaa. Niin kuin tää on tälleen näin. Tää on niin sitkeetä tää muovi, että on tosi sitkeetä. Se on sitkeetä. Sitkee sissi. Jännä, kun tuon noin tummunut, että tuo superloni siellä. Niin. Aurinkoko sen on tummuttanut tolle kankaan läpi. Ei liikko sitä ollut miten vaaleita alun perin. Niin, on se varmasti. Joissa on semmoista tummempaa ihan luontaltaan. Jaa, siitähän sen näkisi kun repisi. Ei nyt ruveta repimään. Ja nyt sen takia, että kiinnostaa, että onko minkä verran se sisältä. Niin, mutta kyllä se aika kiinnostava kysymys olisi. Niin. Jos haluaisi sellaisen asian tietää. Niin, jos haluaisi, niin silloinhan niin. Se olisi. No tietysti haluaisi. Minä ainakin haluan tietää aina kaikki asiat. Sitä pitäisi saada vedettyä sitä vielä tiukalle. Tiukalle. Mutta eikö siihen pian laittaa niitä neppareita ensin? Pitää. Mutta mä oon ottanut merkata niihin paikkoista, että ei tiedä mihin. Ai niin. Tuossa tarkasti niin. Tuossa irtalla mietin sitä, että kun ei millään pysy tarkkaan. No eihän siihen pääse. Olisiko sulla tää ollut? Ai jaa, ei ollut. Siitä otat sille suoraan. Sitten tarvitaan ehdottomasti tänne. Tuolla, että mutta seinään näkyy. Pyhäkoulun laulukirja, muu ei tele. Ai no se on hyvä. Mieli olisi sen tuolta äitin luota, niin minä otin sen tuolta, että katon mitä lauluja siinä on. Tuo voi olla vaikka meidän pentuajalta tuo laulukirja. Ai ai, kyllä se nyt nennää kutittaa. Mikä se kutittaa? Luulisi se aika tarkka ole. Reijan teko. Miesten tyyli. Ei tuommoista olisi itse ajatellut. Olisi ollut vähän saksilla. No niin, on. Me olisi saksilla tehnyt. Ihan sen takia, kun se sitten niin. Lähtee murtumaan niin helppo. Niin se on. Keskikohta, että mitään kuin silmällä. Silmällä tuohon tuo kaartalleen keskelle mikä on. Niin. Se pääsee riittää. Nyt siihen tulee reikä siihen. Pitäisikö katsoa, minkä väristä se on sisällä? No siitä voit arkeologisen tutkimuksen tehdä. Jännitys. Veikattaan. Kumpi veikka oikein? Mie veikkaan, että se on eri väristä sisältä. Veikkaat sitten samaa väristä. Vai eri väristä? Samaa väristä vai eri väristä? On se eri väristä.
sitä varmasti kyllä se pikkusen pinta aina erimäriin. Mutta me veikkaan, että se on huomattavasti vaaleampa. Me ei tiedä, että me ei saata veikata väärin nyt tässä. Se on vaaleampaa kuin tuo väri tuossa, tuo vaaleus. No niin, nyt reikä auki. Eikö auke? Millä se nyt? Lampulla kato. No, kaikki nyt tämän asian takia. On se. Mutta ei ole paljon. Ei ole paljon, se on aika tuhoa. Kuitenkin. Tai sitten aurinko oli polttanut syvemmälle. Niin, mutta toisaalta tämähän on täällä vielä toisen tyyny alla ja nuo on tuossa, että se on monen kankaan. Niin, mutta tuo entinen kangas on aika ohutta. On. Tämä on hirmu sitkeä tätä tavaraa. Tässä on oli vielä sisällä tuommoinen tukikangas. No niin on. Tämä on jotenkin kamalan sitkeätä. Tämä ei ole semmoista tavallista höttöjuttua. Niin tietysti on. Kun ajatellaan, että siihen pitää... Tämä ei ole niin sitkeätä tämä. Tämä on sitkeämpää. Se on eri asteista. Eikö olekin mielenkiintoista? Kato, tappi osuu reikki. Niin. Nyt vaan kuule vielä osuus. Nepparikki siihen. Ja Aila. Aila tyttö. Aila katsoi jo syyttävästi, että sieltä jotain tapahtuu. On, mutta tämä ei ollut niitä pelottavimpia asioita. Mitään. Ei ollut. Mitä voisi kuvitella? Ei, kun se on niin hiljainen ääni. Jos olisit pöydällä paukauttanut, niin se olisi pelännyt enemmän paukautusta. Olisi ollut kovempi ääni. Ja minun kone olisi hajonnut. Tai ei hajonnut, mutta olisi voinut hajotakin. Tuossa on ne vanhat komponentit. Saattaa siltikin savuta, kun se pistetään. Oi, kyllä nyt kähti Aila. Kyllä nyt kähtikö? Tämmöistä se on. Kaiken näköisiä tämmöisiä asioita joutuu tekemään, kun harrastaa. Autoja harrastaa ja ehjälle ja entisöpiä. Niin, ei sitä jos... Ei se ole pelkästään sitä nyrkit saveessa olemista, että yllisiä rautuja kasaattaa. Ei, ja sitten se, että ei kaikkea tehdä uudesta, vaan nehän korjattu. No nyt tehtiin ihan uudesta nämä, että niin kuin tavallaan uudistettiin. Tuo se nyt kyllä halluu noin päin kääntyä. Niin. Entä jos lämmittää sitä? Saas se nyt jää sinne siksi aikaa, kun se tuohon tyynyn väliin päässä, sit se pysyy sille. Tuskin se ennen sitten kääntyy. Niin, se on jäänyt sinne joskus aikaan, niin olisiko tehtäältä jäänyt jo vikaa sen? Se olisi muuten aika ikävä, että jos se rupeaisi kääntymään sitten ja pullistelemaan siellä. Ei se varmaan enää sitten pullistele. En minä usko. Olisi aika rumaan näköinen, olisiko miten näkyvällä paikalla. Täydellistä.
täydellistä hommaa. Mistä se muuten nuo nepparit tilaset, ne on hyvät? No varmaan silloin Capstarin tilasin näitä, kun verho oli jäteen. Että... Olisiko Kärkkäiseltä tämä? Vai mistä oli? Siihen tuli kahdesta paikkoa. Muovikumilta tuli ainakin jotta, ja sitten mistähän ne tuli ne nahkat eri paikasta. Capstarin ne... tuli Saksasta. Olisiko ne tota... Mut ei minusta ne on nepparit. Se voi, olisiko ne ollut sitten muovikumin kautta tai? En ole vaan. Tää rupes haisemaan. Kumpi se oli? Nyt niin kyllä melkein tuonne alle kahtasi. Sinnekö epäilisit? Tää meillä pitäisi kysyä, kuka se oli. Kuka meistä se oli? Se taisi olla tuo pieni musta. Pieni musta luunsyöjä. Herkkuluunsyöjä. Ole vaan ihan rauhassa. Ei ole mitään hätää. Ei ole hätää. Ei sitä nyt syyllistä haittaa. Ei. Joo, tämä on aika hyvä. Saakohan tämmöisiä sitten lisää näitä, jos tarvii? Suopi varmaan. Ja periaatteessa onhan sorvikki olemassa, jos näyttää, että tarvii. On, mutta älä hävitä näitä vehkeitä. Enhän nyt hävitä niitä. No hyvät. No huonot nepparit vaan pitää viskata roski, etteivät jää sitten näiden hyvien kanssa. Niin. Mut lähinnä nämä pohjat. Niin, pohjat. Nämä nimittäin toimii, ruuvi kiinnittäisinä vielä vastapuolelle nuo, nimenomaan nämä puolet. Miten ruuvi kiinnittäisinä? Ruuville vaikka peltiin, kun sitikassakin on tuolla, niin kuin työnnässäkin on semmoisia, että ruuvilla vietti näitä samoja näppäriä. Ruuvilla? Ruuvilla. Sitten pintapuoli on tietysti se vastapuoli, mikä painostaan tuo, mutta se on korissa kiinni. Aika jännä. Niin sille ottaa niin Tuohan on muuten aika järkevä. No totta kai, kun tuohon keskellähän jää tyhjä tila. Niin, siihen sopii ruuvia. Ai, että miten hyvä idea. Tuota en ole ajatellutkaan. Enpä ole tarvinnut peltiä sille työstä. Se on kyllä käypäinen. Käypäinenhän se on nyt, kato, ettei vielä kaksin kerroa. Kun se olisi tarttumassa sinne. Oli jo menossa kaksin kerran. Tiukka on. Se haluu tietää, että tuossa tuokki muoviliuska, minkä sävystä se on sisältä tuolla. Minun pitää kohta ruveta kaatamaan. Tekeekö tuo kone resori? En ole kokeillut. En ole tehnyt kahdella tasolla. En muista milloin viimeksi. Siitä on varmaan useampi kuin 10 vuotta. Tai parikymmentä vuottakin voi olla. Voi olla enemmänkin. Niin pitää ruveta kokeilemaan. On mulla nyt vähän ohjetta, että riippuu nyt siitä, että onko tuo keskellä oleva yhdistyskappale sitten sopiva vai ei. Tekeekö se vai ei. Kyllä se ainakin liikutti noita neuloja tuo alatason kelkkakin. Hyvältä näyttää. Nyt jos vähän vielä silitysrautaa sille näyttää, niin saa nuo rutut tuosta oikaistua. Vai silittääkö sitten, kun oot ommellut, se rutistuu vielä siinäkin vaiheessa. No niin, puhelin soi. Että ne nuo nepparit. Ja miksi ei toimi? Nehän vaan ottaa. Kylläpäs on hieno. Ottaa kiinni ja näyttää ihan hyvältä. Mm. Joku oikein pitkä voi siirtää sitten ylempään.
Kyllä ne. Näitä on nyt tuossa tullut mietittyä, milloinkohan nämä saisi. Nyt ne siinä niin. Alkaa pikkuhiljaa olla. Niin, tosi hyvän näköiset tulee. Kyllähän ne on piste impelle, kun niitä on ottanut ne penkit. Niin, kun on ollut eri väriset rumaat, niin. vanhat reuhkakankaat ja kuluneet. Ja... Niin. Noin niin. Hyvä. Joo, no ei muuta kuin ompelemaan. Siihenhän se ompele. En ompele mietoista. Siinä saat niin tiukalle sen laitettua niin, ja joudut laittamaan. Se on paras, kun sä teet itse. Vai kuinka? Vai? Niin. Kun mietin, että siihen haluat sen kiristää ihan viimeiseen siniseen. Silmät sikkurallaan kahtelle. Se on siinä. Joko se vetää sitten? Sen minkä tarvii. Et sä päättänyt sitä? Päätithän se. No niin, kyllä se nyt tarkastetaan. No on hyvä. Teet se yksinkertaisella vai kaksi? Joo. Kestääkö se yksinkertaisella? Ei se lähde sieltä mihin. Eikö? Kukka ei sitä murjo koskaan minkään. Ei se tuolla välissä hierannut mihinkään, kun se on vielä yksi tyyny välissä ennen kuin se kukka osaa. Niin. Eikä sen tänne pintaan osu kukaan. Mä ajattelin, että se niinku painu. Niin kaksinkertaisella kun tekee, niin on aina oma juttusa se, että asiapat sille. Sä teet vähän niinku... solmu sillä tavalla. Käpihän se noin, niin se homma. Noinkin. Sinne se jääpi. Joo. Sinne se jääpi. Aika kovailla juttu. Sieltäpä se väli. Joka tapauksessa siistimmät kuin mitä on nuo alkuperäiset. On. Ne on tosi turhutettu tätä nää... alta. Tiellähän turhutti vaikka mitään noissa omissa. Eikä ne sieltä kuule ne ompelet nää tosissa. Ei ne näykkäännekään. Hyvä, ajattelta kestääkö painetta yksinkertainen lanka, kun ohuvasta langasta on kyse. Ne on sitä mieltä, että mistä nämä ensin särkyy, ne särkyy siitä, mihin aurinko porottu, niin eihän ne kohdata. Niin, no joo. Ei varmasti näissä saumusta, kun nähdään ei... Mitenköhän muuten yleensä aurinko kestää tämmöinen väri näissä, että... Haalennohan se ainakin ensi alakkuun. Niin, ja aja ollo haalennee varmaan paljon. Tämä on pellavaa, että nämä on ihan kunnollista ainetta, luonnon ainetta. Pellavaiset. Pellavan miellyttävä, se on viileä. Viileä, kuumalla ja lämmin kylmällä. Kyllä se vaan ompelee ja vielä nopeasti. Nopeasti liippailuihin on kyllä mennössä. Niin, mutta nopeasti tee. Monesti kun olet pistänyt sormes. Ei, minä en tule. Sormen pitänyt kertoa. Etkö? Pitäisi. Minä kyllä pistän joka kerta sormeni, kun minä ompelen.
Kissako se kolahti äsken niinkin? Kissako se kolahti? Oliko se kissa? Joo, ei tuohon meikäläistä tarvittu. Tässähän tuntee olonsa tarpeettomaksi. Ei pimmoseen. No, ei ole masentuminen meikäläisen suun vahvuuksia. Vai heikkauksia, kun pitäisi sanoa? Se ei ole hyvää tauti, kyllä siihen on taipumus. No ei todellakaan ole. Että onneksi ei ole se siihen taipumusta. Se on kyllä mutta semmoinen juttu, että kai siihen tarvitaan taipumus. Masentumiseenkin. Hmm. Koska toiset ihmiset masentuu pienistäkin tapahtumista ja toiset en masennu vaikka mitään. No tuli no. Kissa kahtavamman. Kyllä häntä pyörii tuolla toisella. Niin. Onko se kissa siellä? Onko se siellä? On siellä kissa, on. No. On nyt. On kissa. On kissa. On kissa. On kissa. Kyllä on. No niin. Nyt se on hyvä. Oi että miten hieno. Kyllä. Taas on pienen pykälän verran lähempänä kunnossa alkuperäisessä. Mm. No niin. Sepä siinä. Siinä kävi silleen.